Päivää kaikille ja tervetuloa venyttelemään. Me venytellään seuraavaksi noin 10 minuuttia. Ja nämä venytykset, mitä me tehdään, on dynaamisia venytyksiä. Eli me viivähdetään hetki aina venytysliikkeessä ja tehdään tämä liike uudelleen. Ei muuta kuin aloitetaan. Tervetuloa, mä oon Virpi. Laita jalat lantion alle ja lähdepä pyöräyttämään ihan ekaksi olkapäitä ympäri. Ei ole kiirettä. Näiden liikkeiden aikana hengittele omaan tahtiin. Pääasia on, että sä nyt hengität, etkä pidätä hengitystä. Oikein sieltä haet olkapäihin liikettä niskahartiaseudulle. Saadaan pikkasen sinnekin liikettä. Hyvä. Hei, teppä tää pyöräytys takakautta eteen. Takaa eteen. Joo. Tää on usein vähän haastavampi versio. Jes, mahtavaa. Jatka vielä. Teen vielä viimeinen kerta. Hyvä. Nyt sä voit avata vähän jalkoja. Ja vie toinen käsi ylös. Venytä oikein pitkä kylki. Toinen käsi voi venyttää vähän vastasuuntaan. Ja toiselle puolelle. Katse voi olla eteen niin, että sun pää, kaularanka jatkaa rintarangan liikettä. Noin. Jes, hyvä. Voit tehdä liikkeet omaan tahtiin. Noin. Tässä voit hengittää sisään ja ulos, jos haluat hakea hengitysrytmiä. Ja ulos hengityksellä vaihdat. Katse voi olla eteen tai voit pitää katsetta vähän yläviistoon, miten susta tuntuu hyvälle. Muista vaan pitää muuten olkapäät alhaalla. Hyvä, jatketaan vielä. Löytyykö kylkien lihakset? Venytys sinne kylkiin. Hyvä, mahtavaa. Tee vielä viimeinen kerta. Hyvä. Hei, tuo nyt sun vasen käsi ylös. Ja rullaa sivukautta alas. Noin. Jatka oikea käsi vasemmalta ylös. Hyvä. Ja vaihdetaan toinen suunta. Eli oikea käsi vasemmalta, rullaat alas, pyöristät rangan, rentoutat olkapäät ja toista kautta ylös. Jatketaan vielä. Pitkä kylki, kohkista polvia, pyöristä rankaa ja toista kautta ylös. Yes. Nyt sun ei tarvitse mennä ihan lattian kautta. Riittää, että sun kädet menee suunnilleen sieltä polvien tasalta. Yes. Jatketaan vielä muutama. Anna hengityksen kulkea vapaasti ja alhaalla pyöristä alaselkää, rentouta sun olkapäitä. Ja vielä molemmat puolet. Hyvä, kun saat sen loppuun, niin se riittää. Hei, sit jatketaan. Seuraavalla liikkeellä. Sä voit pysyä eteenpäin. Mä käännyn pikkasen. Eli jalat on olkapäiden leveydellä. Tuo sun kädet ylös. Käännä häntäluuta alas. Nosta vähän rintakehää ylös. Ja ajattele, että sä työnnät teidän katon vielä ylemmäs. Ja sieltä pyöristä sun ranka. Sukella jalkojen väliin. Voit pitää polvet suorina tai koukista. Tee sama uudelleen. Häntäluu alas, nosta vähän rintaa, pidä pitkä vahva ranka, työnnä käsiä poispäin, ylös kohti kattoa ja sitten pyöristät yläselän ja sukellat jalkojen väliin. Hyvä, jatketaan vielä näin. Eli nyt olisi ajatus, että me venytetään meidän kehon etulinjaa. Ja nyt me venytetään meidän kehon takalinjaa. Voi olla, että sä tunnet venytyksen takareisissä ensimmäisenä. Ja ajattele koko aika pituutta rankaa. Täällä pyöristät yläselä. Ja täällä käännät häntäluuta alle, nostat rintakehää. Ja sieltä sitten sukella pyöreällä rangalla jalkojen väliin. Teppä vielä viimeinen kerta näin. Hyvä, kun sä oot päässyt sinne jalkojen väliin, niin koukista polvet ja rullaa ylös nikamalta. Hyvä.
No niin, avataan seuraavaksi vähän meidän lonkkaa ja pohkeita. Eli jalat lantion leveydelle, vie sun toinen jalka taakse, ei ole väliä kumpi. Koukista vähän molempia polvia. Ja nyt on tärkeää, että sä käännät taas häntäluuta alas, tiivistät vatsaa niin, että tämä alavatsan alaselän seutu on mahdollisimman vahva ja stabiloitu. Hyvä. Täältä tuo kädet ylös, nosta rintakehää, käännä häntäluuta alas, tunne venytys lonkan koukistessa, tuo kädet alas ja paina kantapää lattiaa. Nyt pitäisi tuntua venytys pohkeessa. Hyvä. Tehdään sama uudestaan. Nosta kanta. Ja oikein pitkäksi käännä häntäluuta alas, tuo kädet alas ja paina kantalattia niin tiukasti kuin sä pystyt. Löytyykö pohje? Ja sieltä. Hyvä. Tehdään uudestaan. Ja voit tehdä omaan tahtiin. Ja kantapää lattia. Jes. Jatketaan vielä. Ja kantapää. Muista hengitellä. Yes. Ja vielä kerta. Puristapa vähän pakaraakin. Noin. Hyvä. Ja kantalattia. Hyvä. Vaihdetaan hei toinen puoli. Mä käännän kasvot toiseen suuntaan. Sä voit jatkaa tuota siihen suuntaan, missä sä olit. Eli toinen jalka takana. Polvet vähän koukussa. Käännä vähän häntäluuta alle. Ja sieltä lähdet kurkottamaan kädet ylös. Tuot kädet alas ja painat kantapään tiukasti lattiaa. Hyvä. Nosta kanta. Ja tee sama uudestaan. Ja kanta lattiaa. Hyvä. Jatka vielä. Ja kanta lattiaa. Tehdään vielä pari kertaa tälle puolelle. Hyvä. Löytyykö tämä puolen pohja? Entä löytyykö tämän puolen lonkan koukistoja? Jes, on viimeinen kerta näin. Hyvä. Hei, sitten avaa jalat leveään haaraan. Ja koukista sun oikea polvi. Vie peppu taakse ja pidä vasen jalka mahdollisimman suorana. Rintakehää pidä eteenpäin. Tuntuuko sisäreidessä venytys? Jes, tuu ylös. Tehdään toinen puoli. Ja siellä hetken pysyt. Ja takaisin ylös. Ja venytys. Hyvä. Ja ylös. Jos susta tuntuu, että sä pääset vähän alemmas, niin anna mennä vaan. Niin, että tunnet kireyttä sun sisäreisissä tai sisäreidessä. Ja sitten vaihdat. Tee omaa tahtiin. Kipua nämä liikkeet muuten ei saa tuottaa missään kohti. Eli teet semmoisilla liikeradoilla, että tunnet kireyttä lihaksissa, mutta kipua ei saa tulla. Hyvä. Tehdään vielä. Yes. Löytyykö sisäreisi? Useimmiten tällä liikkeellä saa kivasti tuntumaan tämän liikkeen tuolla sisäreidessä. No viimeiset. Hyvä. Ja viimeinen vielä tälle. Hyvä. Hei, tuo jalat vähän lähemmäs toisiaan. Tuo olkapäät alas, pitkä vahva ranka. Teepä sieltä rennot kierrot. Anna kantapään nousta. Anna käsien läpsäyttää sua pakaroille ja alaselälle. Olkapäät ihan rennot. Tiivistä pikkasen keskivartaa. Hengittele omaan tahtiin ja oikein rentouttelet kädet, mielen. Ja saat ihanaa kiertävää liikettä rankaa. Hyvä, se riittää. Hei, jatketaan rintakehän ja yläselän liikkeellä. Eli jalat tulee tukevasti lattiaan. Polvet voi aavistuksen koukussa. Tuo kädet sivulle takaviistoon. Käännä häntää alas. Nosta vähän rintakehää. Pidennä. Ikään kuin pidentäisit itsesi ylös kohti kattoa. Noin. Ja sitten tuo kädet eteen pyörissä. Sun yläselkä. Anna lapaluiden liukua poispäin toisistaan. Hyvä. Tee sama uudestaan. Pidennä ranka, käännä häntäluuta alas, olkapäät alhaalla ja pyöristä yläselkä oikein niin, että löytyy sinne lapaluiden väliin ihana venytys. Hyvä, jatka vielä vaan.
Noin, tähän vielä. Näin. Ja vielä viimeinen kerta. Avataan kädet takaviistoon. Nostetaan vähän rintakehää. Hyvä. Ja jätäpä tällä kertaa kädet nyt eteen. Pyöristät rankaa yläselkä. Ja lähde mutkittelemaan puolelta toiselle. Pidä olkapäät alhaalla. Ja pikkasen tuolta viistosta viistoon, nurkasta nurkkaan, kääntelet käsiä. Ja näin sä tunnet venytyksen vähän eri kohdissa yläselkää. Hyvä. Tipauta kädet rennoksi alas. Tähän vielä viimeinen liike, joka tulee tonne olkanivelelle. Jalat on tukevasti lattiassa, polvia voit aavistuksen koukista. Pidennä ranka. Tuo kädet peukku edellä ylös ja pikkurilli edellä alas. Tiivistä keskivartaloa, tee niin iso kaari kädellä kuin mahdollista. Ja tuo kädet ylös ja tuo pikkurilli edellä alas niin kaukaa kuin mahdollista. Vielä vaan. Hyvä. Teet niin ison liikeradan kuin pystyt. Ja nyt tää liike, niin ajattele vielä sillä tavalla, että sä venytät pituutta käsi. Eli koko aika aktiiviset kädet ja työnnät ne niin kaukaa kuin mahdollista, kuitenkin pitäen olkapäät alhaalla. Yes, tehdään vielä pari viimeistä. Ja vielä viimeinen kerta. Hyvä, just näin. Pyöräytäpä vielä olkapäitä vähän ympäri, noin. Ja hötkytä, rötkytä koko kehoa oikein rennoksi. Voit nostella kantapäin ja oikein antaa olkapäiden tipahtaa alas. Hyvä. Hei kiitos, me ollaan valmiita. Tsemppiä päivää.